Kesäkuun 2. päivä 2025. Makkolan luomutilalta Niko tässä terve. Ajattelin jälleen tehdä videon nyt pikkusen erilaisella kaavalla mitä aiemmin, eli saatte nähdä keväisiä kuvia ja minä puhua hölpötän tänne sitten tälle vähän kommenttiraita tyyppisesti taustalle. Meillä on kevät sujunut aika lailla normaalisti. Ruis talvehti erinomaisesti, kuten näkyy, niin kasvu on hyvällä mallilla ja rukilla jo sen verran korkeat, että lapsi sinne peittyy. Mansikat myös meni hyvin talven yli ja ensimmäiset kukat löytyy. Ja ellei halla, raekuuro tai rankkasade tee tuhojaan, niin mansikkasato lienee ihan odotettavissa hyvää satoa. Kevätviljathan on maassa. Tässä on vehnäorasta. Vehnä on kylvetty jo toukokuun puolivälissä. Siellä sattumalta jäi Pupu Jussi tuohon droonikuvaan mukavasti, mutta vehnäorasa näyttää erinomaiselta. Vehnähän meillä on kahta erilaista. On nyt sitten tuo maatiaisvehnä myös tulossa uutena tämän perinteisen uudemman lajikkeen rinnalle. Ohra ei vielä orasta tänään 2.6. otetussa kuvassa, vaan on aivan mulloksella. Toki sieltä löytyy sitten vielä, tai jo, itusellaan olevia jyviä, kun sieltä tonkaa. Tämmönen action-kamera tuli myös hankittua tuossa keväällä ja pikkasen tuli silläkin leikittyä. Tässä on nopeutettua kuvaa kylvöstä. Tämä on se vehnän kylvö, mikä tuossa äsken oli tuo kuva, ja näin niin kuin ajattelin kronologisesti mennä tässä videossa vikaa suuntaan, eli tästä päivästä sinne aikaisempaan kevääseen näin niin kuin kaiken logiikan mukaan. Ja naapuri tosiaan levitti noille kevätvilja-aloille biokaasulaitoksen lietettä, ja se sitten kultivaattorilla on sinne mullattu. Tässä näin. Sekä vehnä että ohra-alat on tuon lietteen saaneet. Sinänsä olosuhteet on ollut aika hyvät minun mielestä, että viljat odotettavastikin lähtee, kevätviljat ihan hyvään kasvuun. Ennen viljankylväjä niin on myöskin tuo mansikkamaa pitänyt sitten harjailla. Tuore hernettähän sillä meillä myös on laitettuna. Edellisvuosien tapaan sitä toivotaan, että tänä vuonna sitten ehditään saada sitä jo mansikan poimijoille. Mehiläisistä voisin lähteä jo kertomaan tässä vaiheessa, vaikka tuo kuva nyt tuossa vähän on liian pitkäksi venähtänyt tältä osin, niin meillä oli vain 3 pesää tänä keväänä elossa talven jäljiltä. Ja se nyt johti meillä sitten siihen päätökseen, että jättäydytään mehiläisten osalta ihan harrastelutasolle, eli kaikki tavoitteet sen suhteen on niin kuin nyt jätetty taka-alalle, että mehiläiset jäi pois luomuvalvonnasta. Se ei tarkoita sitä, että me muutettaisiin välttämättä meidän toimintatapaa sen osalta millä tavalla, mutta tämä on käytännön byrokratia ja muun kannalta, niin koettiin, että on viisas ratkaisu jättää ne pois luomusta. Mutta eipä siinä. Aika normaali kevät. Palataan asiaan.